elikkä olis kapulasilla. Kapulasilla purkuu. Yllätys, yllätys, et pehmeetä on löytynyt. Löytynyt täältäkin. Tai oikeastaan tää näyttää paljon pahemmalta, mitä tää todellisuudessa. Todellisuudessa on, että nyt tuli vettä aika pirusti tossa pari päivää. Se vesi sit tietysti jäi tähän kapulasiltaan. Se oikein niinku sit... Nyt sitten se on jäänyt nyt tohon pintaan, niin ihan se näyttää paljon. Tai aika häröltä, kun ei se vesi lähde siitä urista mihinkään. Mutta tää on nyt vähii käy tämä työmaa. Avohakkuun olisi jo valmis, et pieni harvennus tuolla leimikon alkuosassa olisi vielä jäljellä. Sermi taka-asento, suurin osa tosta kapulasillasta on pelkkää koivua. Muutama kourallinen näyttää olevan 6 kuitua, mutta se vaan pakkaa menee kaikki 6 kuitu niin poikki, että sitä ne kauheasti viitti käyttää. Vittumais, kun tästä kaikki saatana risut tulee mukana. Ja elikä jos nyt aloitetaan ihan, jos nyt katsoo joku ketä ei tiedä mikä on kapulasilta, eli pehmeitä paikkoja yli joudutaan laittaa puita poikittain, ettei kone uppoa eikä tuu sit kauheet maastovauriot siihen leimikolle. Toi saadaan säästettyä aika hyvin se pinta rikkoutuminen. Tietysti pinta menee rikki, mutta ei tuu sit semmosia uria, mitkä näkyy siellä seuraavat 100 vuotta. Nää urat tästä vielä nätisti menee piiloon, ja tässä tulee nyt kaivurille laikuttamaan tuon aukonkin tosta myöhemmin, että se nyt sit tasaa nää jäljet täältä, jos tähän jotain jää. Tai kun jää, kyllä tähän jäljet jää. Ja sit tuossa on itse asiassa vielä pieni palane tosta leimikosta, mikä nyt hakataan vähän myöhempään sit vielä. Ja tästä on aika hyvä tää pyörivä hyttinen, niin tuo näkee kyllä hyvin ton eteenpäin. Varmaan muilla koneilla ei tietenkään edes tarvii tehdä kapulasiltaa, ne nyt menee varmaan sukkasilla. Joo, ei pitänyt tulla ajokoneella. Ajokoneella nyt taas ihan hetkeä, mutta Tuomas tuli kipeäksi. Kipeäksi, vittu se mitään kipeä on, satana joku 2 viikon krapula. Oli synttärijuhlat meikäläisellä tuossa
tai niin yllätys. Mä en tiedä hevon helvettiinkään mistään synttäreistä. Mä veikkaan, että Tuomas on ottanut vähän liikaa viinaa siellä, että se ei... Sillä on vähän pitempi flunssa. Joo. Tää nyt kolmas kuorma nyt sit, mitä mä tätä kapulasiltaa tästä puran, että tulisikohan tästä nyt yksi vielä. Tai no voi olla, että tulee äkkiä parikin kuormaa. On aika härön näköinen tuo koivukuitu kasa tuo varastolle. Se, en tiedä meneekö energiaa vai mihin sit meneekin. Se on aika lailla kyllä mustaa nämä koivukuidut. Ja. Mutta kai ne kaikki puut sitään johonkin paikkas löytää. Kauheasti ulisee tää hytipyöritystä. Vähän niinku havaittavissa jotain pientä maaston tuo toi. Vittu kun tarvii keskittyä tähän ja puhumiseen samaan aikaan, niin näin pienen älykkyysosamäärän se oikein tahdon luona. Niin, että vähän niin kuin olisi maasto epätasainen. Ja kauhean, jotenkin tuntuu, tää on nyt tää uudempi 1210, mitä mä nyt tässä ajelen. Ja tuntuu, että kauheasti noin sylinterit tuossa huutaa. Tie tuntuu kovaa. Sitten kun tästä on kymmeniä kuormia ajettu näitä kapulasilla läpi, niin ne veulaa tuolla. Veulaa noi puut joka paikkaan, niin ne on sit ristissä rastista. Ajoura sit hieno niitä täällä blokkaa. Yksikään puu on samaan suuntaan kuin toinen. Joka toinen puu on poikki ja siitä on puuautoilla. Oikein puuautoilija unelma, kun pääsee näitä saatana paskoja ajelemaan. No ne nyt on sen verran ammattitaitoista porukkaa, että ehkä ne tämmöset saa ihan leikitä kyytiä. Siinä nyt ei varmaan ole ongelmaa. Ei varmaan mitään häviä näitäkään toi. No nyt tää on paskaakin lasi täyteen. Näitä ajella, kun toi. Siinä voi äkkiä polliin sais edät kattele, mitä saatanaa ne nyt ajelee. Paskaa lentää takan tulevaa tuulilasiin. Kun ajokonekuskit ajaa vielä kaikki risut jumalauta samaa kuormaa. Revi niit sit siellä puuautos, kun ei saatana osaa töitä hoitaa. Mut se menee silloin. Ja jos tässä nyt samalla noihin
kysymyksiä nyt sit, mitä tässä on nyt sit tullut. Yksi nyt varmaan moni on haluamas lähteä tähän alalle ja siitä on nyt varmaan tullut 20 kysymystä, että mikä täällä on palkka. Niin sitä nyt vähän mahdoton sanoa, se riippuu niin paljon yrittäjästä, ajaksää motoa, ajaksää ajokoneet, peruspalkka. Niin on tietysti, jos yrittäjä maksaa silloin kun kuuluukin, niin se on tessi mukana, sen näkee netissä, mitä se kuukausipalkka sit on. Onnettoi yleensä nyt on ollut vähän, että tässä tehdään rahat tunneilla, mutta nykypäivään se nyt vähän pakkaa menemään siihen, että ei täällä, että jotkut ei ole kuin se 8 tuntia ja sitten kotiin. Ja tietysti ei sitä. Joku työnantajat tai esimerkiksi omakin pomo, niin eihän mun tarvitsisi tehdä kuin 8 tuntia ja sitten kotiin, mutta sitä nyt on tässä vuosien aikana tottunut siihen, että täällä tulee välillä asuttua niin helvetin kauan. Että kyllä se sitten vastaavasti siinä tilipussissa näkyy, että varsinkin tällä ilta kautta yövuoropäivinä vielä, niin kyllä se äkkiä, jos vaan mielenkiintoa riittää, niin kyllä se kello äkkiä on se 3-4, välillä 5-5 toi, ennen kuin kotiin tulee lähdettyä. Ja varsinkin nyt motohommas nyt vielä, niin kesäsi joudut käymään täyttää tuon kantokäsittelykärry hallilla ja laittaa valmiiksi työkaverille sit tuo, ettei sen tarvii sit tuo, ruvet sitä heti täyttelee, kun se saa niin sanotusti lähtee suoraan kärrykas hallilta mettään. Et siinä tulee niin sanotusti niin piilotunteja jonkin verran kuukaudessa, sanotaan, että ellei ole tosi huono vuosi, tai mä en tiedä, onko mulla koskaan tullut niin huonoa vuotta, että mulla tulisi vaan 160 tuntia tai kuukautta, että 160 tuntia tulisi. Et se on sit jo ihan, sit ollaan oltu jo pois töistäkin, mut nyt on sit taas tietysti, eletään nyt siinä mielessä tuo mielenkiintoista aikaa, toi puun menekin nyt tällä hetkellä vähän huono, et ei oikein nyt tahdo olla markkinaa sille, ja johtuuko se sitten Keski-Euroopan toukkapuista, että siellä on puuhinta niin paljon pienempi, mitä sieltä tulee sitä puuta, että vaikuttaako se sitten niin paljon tähän Suomen ostoon, että se nyt on tällä hetkellä semmoinen, mikä nyt vähän ollut tuossa tapetille, tuleeko jopa ihan lomautuksia. Mut itse en kyllä meinaa kotiin jäädä. Kyllä mä sitten menen vaikka raivaamaan tai tekemään sit mitä sit mistä keksiikin, mut en mä kyllä koton ennen jaksoa tekemättä yhtään mitään. Et se on vähän niinku sellainen, voisi sanoa, että tietysti on sitä nyt kiva olla kotonakin perheen kanssa tietysti, mut saisi tehtyä edes se 5-päiväisen viikon normaalisti niinku töitä ja pitää sitten viikonloput vapaata. Ja lomailee sitten, jos ihan välttämätön. Ja niin niihin kysymyksiin. No se palkkajuttu, niin sen nyt näkee sieltä
Tessi palkan, mut sekin on vähän sit joku millain kohan sitä nyt sit selittäis. Jos teet enemmän, niin todennäköisesti sillä maksetaan enemmän, jos teet vähemmän, niin kyllä se varmaan tilipussissa näkyy joka tyypille. Se on vähän semmonen kaksipiippunen juttu. Sitten näihin koneen malleihin, että siihen joku laittoi, että esittelisi tätä konetta. No tää on, ja millään tätäkin nyt 12-10, eli tästä on vielä jontikalla kaksi isompaa konetta. 15-10 ja 19-10. 19-10 nyt ei varmaan kauhean, kyllä niitä on nyt Suomessa, mutta ei kauhean paljon. Itse päässyt koeajaa sellaista koneet yhden kerran, on se jumalattoman kokoinen mörkö sellainen kone joettua. Mutta tää nyt on ihan, sanotaan peruskoneena tää 12-10, niin omaa käteen kyllä ihan. Tietysti aina se liian pieni on, mutta vähän niin kuin omasta puhuis, mutta täällä nyt hyvin menee vielä harvennuksetkin, että vaikka moni on sitä mieltä, että vähän liian isoja harvennuksia, mutta tässä on velssi kuormatila, eli hydraulisesti leviävä kuormatila. Sä saat sen niin pieneksi, että se oikeastaan on niin helvekot pieni, että 10-10:ssäkin on just varmaan isompi, varmaan 80-10:ssäkin on äkkiä isompi kuormatila, jos tämä laittaisi ihan pienimmällä tasolle. Et meillä on kyllä stopparit siellä, että se nyt ei mene ihan pienimmällä tasolla. Et silloin se nyt on jo niin pieni, että ei siinä ole mitään järkeä toi kuormatila. Ja 8 rengasta tässä on. Jos nyt ihan niin kuin lähdetään nollasta. Kaikki renkaat saadaan vetämään, jos halutaan. Jos tiukka paikka tulee. Raudat on joka renkais, eli telat. Tela tarkoittaa noita rautoja, no renkaiden ympärillä. No en mä nyt ehkä kyllä ihan nollasta jaksa alkaa menee koko saatana viikko, kun alkaa höpöttämään. Ja mitäköhän muita kysymyksiä siellä? Niin, no varmaan just tämmöisestä työmaasta, mikä tämäkin nyt on, että minkä takia tällainen työmaa, mikä on pehmeä, niin hakataan tähän aikaan vuodesta. No siihen saattaa olla montakin syyt. Mettäomistaja esimerkiksi haluaa, että se hakataan nyt. Esimerkiksi hän nyt haluaa ostaa satana auto tai jotain muuta vastaavaa, tai hän haluaa myydä tontin, tai haluaa nyt ihan mitä sit haluaakin, tai sitten leimikko saattaa olla pellon takan. Kesällä se ei onnistu, kun siellä on tuo viljat pellon, niin sitä silloin voi. Ja siihen saattaa olla monia syitä. Et kyllähän me pehmeät hakataan tietenkin aina, jos on vaan vähänkään mahdollista, niin talvella. Mutta aina monesti se ei ole mahdollista, ja monesti se on sit mettäomistaja toiveet hakataan, vaikka se olisi pehmeät. Ne tasoitetaan sitten ne jäljet kaivinkoneella, ja se menee sillä lailla ihan. Monasti ne jäljet näyttää aika isolta siellä mettässä, mutta ei se sitten todellisuudessa, kun kaivinkone on käynyt laikuttaa, tai jos on samalla suunniteltu ojan aukaisut siihen samaan hyömyyn, niin se menee sitten siitä vähän niinku vaivattomasti, että vähän niinku samalla.
samalla ja tota, lisää kysymyksiä, niin mitäköhän kaikkea siellä nyt sit on? Sitten olisi tarvinnut laittaa paperille niitä, niin jumalaton määrä tullut. No ehkä kun täällä on nyt aika paljon näitä just tullut kysymyksiä tämmöisiltä kavereilta, ketä aloittaas, on haluamassa aloittaa koulua ja haluaa tähän alalle lähteä, niin on just tää palkkajuttu. Mut ehkä tää, että minkä takia tähän kannattaisi lähteä, niin no se nyt on tietenkin yksi, mikä itsellä varmaan painaa aika paljon vaakakupis, että sä saat olla täällä niin sanotusti yksinäs, vaikka nyt tietysti puhelimet ja kaikki on nykypäivänä, että varmaan 70-80% päivästä tulee oltua puhelimesta tai sitten jotain YouTubea tai tämmösiä kuunneltua. Mut kuitenkin, että sä saat olla täällä yksi ja sun tai tarvii tulla kyllä itses kanssa toimeen, että ei, täällä ei kerta muita motomiehet nyt tietysti samalla leimikolla välillä, mut tarvitsee tulla itses kanssa toimeen. Ja. Se, no ainakin nyt tietysti motokuskin näkökannalta se, että sä näet kyllä sit niinku samatia se työjälje. Varsinkin harvennuksia on hienot, silloin kun se on hyvin harvennettu tai harvennettu kuin raivattu työmaa, niin kyllä sitä jälkeen hienoa, varsinkin kun menee vuosi kaksi eteenpäin, sä satut ajamaan jonkun tehdyn harvennuksen ohi, niin kyllä sit taas sillä lailla jälkeenpäin, niin hyvältä tuntuu, että saatiin nätin näköinen tuleva kasvava mettä siihen pystyy jäämään. Että toi. Ja on siinä. Siinä on nyt tietysti niitä moniakin asioita, minkä takia tähän nyt kannattaisi. Tai no mä en tiedä, kannattaako tää Suomesta nyt tehdä enää yhtään mitään, kun tuntuu, että eläminen on muutenkin niin vitu kallista. Mut kun jotain kuitenkin tarttis se leipäs eteen tehdä, niin jos haluu luonnos olla. Ja niin täällä nyt ei tietysti varmaan missään työmaassa on samalla tai työpaikassa on samanlaista päivää, mut ja vaikka nyt moni varmaan ajattelee, että on sit niin saatana yksitoikkonen ammatti, että sä nyt kaadat 200-300-500 mottia puita, sä teet aivan samaa juttua minuutista toiseen, tunnista toiseen, päivästä vuodesta toiseen. Mut ei se vaan sillä aikaa mene, että kyllä se joka, sä joudut olemaan niin skarppin siinä kuitenkin koko ajan, että mitä sä teet. Nykypäivän toi laatuvaatimukset on niin helkutin tarkkoja, että jos sä vähänkään rupeat joustamaan, niin kyllä se sitä äkkiä nyt ainakin motossa näkyy, että kyllä sieltä alkaa prosentit raakit nousemaan. No siinä on jo se hienon näköinen koivukuitukasa, että se ei kauheasti koivukuitukasalta näytä, että siinä on sen verta mustaa joukoset. Tuo mänty pois siitä heilumasta. Ja. On niin piru ärsyttävä tehdäkin tämmöstä kasaa, kun jää niin rivonäköiseksi.
pois, nää sieltä tarvii joka tapauksessa ajaa. Ja sit on kysytty, että mä olen mukaan niin kauhean nuori. No, emäntä nauraisi paskaisesti, jos se tonkin kuulis. Mut toi... no en oo kyllä nuori. Mut toi... Misa on käynyt koulu. No, toi opiskelu nyt ei oo meikäläisen se vahvin ala, niin kävi oppisopimuksen Jämsäkoskella. Mä olin vanhas firmas silloin töissä ja niille se tuo sopi hyvin, että mä aloitin oppisopimuksen ja oli siinä sitten tietysti se hyöty, että mä en tiedä, jos sä nyt ammatti tai jollain tavalla pystyt harjoittelee, tai no, kyllä se koulu nyt tietysti semmoinen on, että kyllä se täytyy. Siinä on kuitenkin nykypäivän niin paljon niitä asioita, että kyllä se aika hyvä olisi, jos sen kävisi. Mut ai niin, juu, siihen on pitänyt jossain muissakin videoissa sanoa, moni opiskelija, ne haluaa ajaa suoraan motopuikkoihin. Niin. Sanotaan, että kyllä vuosi kaksi tarttis ajaa ajokoneet meikäläisen mielestä. Jos sä meet suoraan koulusta motohyttiin, sä et hahmot et yhtään millään tavalla sitä. Tai hahmottaa varmaan, jos tuo jos oot jollain tavalla saanut opi sillä hyvin päähän menemään, mut kyllä se hahmotuskyky millain sä sillä motolla ajat, niin kyllä se paljon siitä lähtee, että sä oot eka ajanut ajokoneella. Mun mielestä se on se, että jos sä nyt meet kouluun, sä sanot, että susta tulee motokuski, niin sä et ole vielä ihan muutamaan vuoteen likikään motokuski. Kyllä se ammattitaito kuitenkin harjaantuu niin pienis erissä, että kyllä kannattaa, suosittelen kyllä, että ekaksi ajaisi ajokonet, vaikka se olisi mahdollisuus motoa mennäkin ajamaan heti, mutta vahva suositus kyllä sille, että aloittaisi mahdollisesti ajokoneet, jos sattuu työpaikka saamaan, sekin on niin tuurikauppa, että pääseekö suhteilla vai sille, että sä oot oikeasti pirun hyvä. Tää nyt pirun hyvä tarvii olla, mutta harva työantaja ottaa sellaista, ketä miinus tuottaa heti kättely. Ja mitäkö muuta? Vittu, kun nää on kaikki niin paskaa tänne, missäköhän kohtaan siellä mahtoi tulla ne kuusikuidupätkät. Ja No tässä nyt, sitä nyt on kauheasti kyselty, tätä kuormapurkua. No tää nyt on vähän tämmönen tää kuormapurku, kun tää nyt on tämmöstä paskaa tää koivu, mut kai tässäkin nyt sit jotain osviittaa saa. Ammattitaitoisesti kuormapurusta nyt ei tarvii puhua yhtään mitään, mut sain mä sen ainakin tien varten, tämäkin kuorma. Kai sekin on sit plussa. Ja Ja eiköhän sitä nyt sitten tässä taas olisi ihan tarpeeksi. Jees. Jatketaan taas seuraavalla kerralla.